Tervetuloa tähän podcastiin. Jos kuuntelet nyt, olet tehnyt jo tärkeimmän askeleen. Olet päättänyt oppia suomea. Meidän tunnilla ei keskitytä täydelliseen kielioppiin, vaan kielen aktiiviseen käyttöön. Voit kuunnella, totutella ääneen ja puhua myöhemmin itse. Aivan. Monet opiskelevat suomea vain kirjoista tai sovelluksista, mutta kieli syntyy puhumalla. Siksi pidämme teorian täällä hyvin lyhyenä. Puhumme hitaasti, selkeästi ja luonnollisesti, jotta saat luottamusta omaan ääneesi. Jotta tiedät, kenen kanssa vietät tämän ajan, esittelen itseni lyhyesti. Olen Mika, tulen Espanjasta ja olen asunut 6 vuotta Suomessa. Alussa osasin vain muutaman lauseen, mutta käytin niitä joka päivä. Näin tulin askel askeleelta varmemmaksi. Olen Anna ja olen asunut lähes 30 vuotta Suomessa. Suomi on osa arkeani ja silti opin joka päivä uutta. Kieli muuttuu koko ajan ja juuri se tekee siitä elävän. Tässä ensimmäisessä kappaleessa puhumme itsestä. Se on usein ensimmäinen asia, kun tapaat uusia ihmisiä. Siihen riittävät yksinkertaiset lauseet kuten minun nimeni on, olen kotoisin, olen. Voit sanoa nämä lauseet erikseen tai yhdistää ne lyhyeksi tekstiksi. Näin syntyy luonteva pieni esittely ilman painetta ja ilman monimutkaisia sääntöjä. Kun olin uusi Suomessa, minulla oli pieni kortti. Siinä oli tärkeitä sanoja kuten nimi, maa, kaupunki, ikä ja ammatti. Muodostin niistä lauseita uudestaan ja uudestaan, esimerkiksi bussipysäkillä tai kotona. Pian pystyin puhumaan minuutin vapaasti itsestäni. Minulla oli pieni vihko, johon kirjoitin uusia lauseita. Illalla luin ne ääneen, vaikka se tuntui aluksi oudolta. Ajan myötä ääneni rauhoittui ja se antoi minulle paljon rohkeutta. Nyt kuulet muutamia lauseita, joita voit käyttää omaan esittelyysi. Ne ovat yksinkertaisia palikoita, jotka toimivat kaikkialla. Esimerkiksi, minun nimeni on Mika. Olen kotoisin Espanjasta. Asun Suomessa. Olen 29 vuotta vanha. Voit muuttaa näitä lauseita ja sovittaa ne omaan elämääsi. Voit myös sanoa, asun suuressa kaupungissa. Työskentelen sairaanhoitajana tai opiskelen suomea. Harrastukseni ovat urheilu ja musiikki. Ei ole tärkeää, kuinka pitkä tekstisi on. Tärkeää on, että puhut ja käytät ääntäsi. Jos haluat, voit myös yhdistää lauseet ja tehdä pienen tekstin. Esimerkiksi, hei, minun nimeni on Mika, olen kotoisin Espanjasta ja olen asunut 6 vuotta Suomessa. Vapaa-ajalla opiskelen mielelläni kieliä ja tapaan ystäviä. Tältä kuulostaa yksinkertainen, selkeä esittely. Sinun ei tarvitse opetella mitään ulkoa. Ajattele 1 tai 2 lausetta ja aloita. Suomesi saa olla rauhallista. Nyt on hyvä hetki sinulle. Esittele itsesi. Sano nimesi, mistä tulet, ja 1 tai 2 asiaa itsestäsi. Puhu 1 tai 2 minuuttia yhtäjaksoisesti. Jos haluat, puhu ääneen. Jos sana puuttuu, jatka silti. Tauot ovat sallittuja. Pysy rauhallisena ja puhu eteenpäin, vaikka kaikki ei olisi täydellistä. Voit kuunnella tämän kappaleen myöhemmin uudestaan ja parantaa esittelyäsi. Jokainen toisto tekee sinut varmemmaksi. Hyvä, mennään nyt eteenpäin. Päivästäsi puhuminen. Tässä kappaleessa puhumme sinun päivästäsi. Arjesta puhuminen on tosi hyödyllistä, koska tarvitset näitä sanoja joka päivä. Sinun ei tarvitse keksiä mitään, kuvaat vain sitä, mitä jo tapahtuu. Monet oppijat ajattelevat, että heidän arkensa on tylsä, mutta se on juuri sopiva Suomen opiskeluun. Päivä koostuu monista pienistä hetkistä ja juuri nämä hetket auttavat puhumaan sujuvammin.
Alussa riittävät hyvin yksinkertaiset lauseet. Esimerkiksi, nousen ylös kello 7, juon kahvin, sitten menen töihin. Näillä lauseilla voit jo sanoa paljon. Voit lisätä myös pieniä yksityiskohtia, esimerkiksi käyn suihkussa. Kuuntelen musiikkia. Matkustan bussilla tai pyörällä. Tällaiset yksityiskohdat tekevät tekstistäsi elävämmän, vaikka lauseet ovat hyvin yksinkertaisia. Kerron sinulle nyt oman päivärytmini esimerkiksi. Nousen yleensä 7:30. Heti herättyäni keitän kahvia, koska en herää kunnolla ilman kahvia. Kahvin tippuessa syötän kissani. Sen jälkeen istun pöytään, juon kahvini ja luen uutisia. Kello 9 aloitan etätyöt kotona. Lounaalla kokkaan jotain yksinkertaista. Iltapäivällä jatkan töitä, kirjoitan tekstejä tai pidän kokouksia. Illalla käyn kävelyllä tai tapaan ystäviä. Minun päiväni on vähän erilainen. Herään 6:30 ja avaan ensin ikkunan. Sitten teen lyhyen joogan, jotta kehoni herää. Kello 7 syön aamiaisen ja juon teetä. Noin 8 pyöräilen toimistolle. Lounaalla syön kollegoiden kanssa. Iltapäivällä jatkan töitä, vastaan sähköposteihin ja suunnittelen seuraavaa päivää. Noin 4 lopetan ja illalla on aikaa levolle tai ystäville. Huomaat, että emme käytä vaikeita sanoja. Tärkeitä ovat ajanilmaukset kuten kello, noin tai illalla. Ne auttavat sinua jäsentämään päiväsi selkeästi. Jos haluat, voit jakaa päiväsi 3 osaan. Aamu, päivä ja ilta. Näin tekstisi pysyy selkeänä etkä eksy aiheesta. Nyt on sinun hetkesi. Kerro tämän päivän kulku tai tyypillinen päiväsi. Puhu muutama minuutti yhtäjaksoisesti pysähtymättä. Ei haittaa, vaikka teet virheitä tai unohdat sanan. Pysy rauhallisena, puhu eteenpäin ja käytä tuttuja sanoja. Voit kuunnella tämän kappaleen milloin vain uudelleen ja laajentaa tekstiäsi joka kerta hieman. Lopuksi mieti vielä yksi asia. Mikä on päivän lempihetkesi ja miksi? Puhu siitä ääneen. Seuraavassa kappaleessa puhumme mielipiteistä ja mieltymyksistä. Pysy kuulolla ja pidä pieni tauko. Mielipiteet ja mieltymykset. Tässä kappaleessa puhumme mielipiteistä ja mieltymyksistä. Aihe on arjessa hyvin tavallinen, koska ihmiset tekevät jatkuvasti valintoja ja puhuvat niistä. Sanot, mitä teet mielelläsi, mikä on sinulle tärkeää ja mitä vältät. Tarvitset siihen vain yksinkertaista suomea. Selkeät, lyhyet lauseet riittävät ja kuulostavat luonnollisilta. Monet oppijat luulevat, että heidän täytyy puhua hyvin suomea ennen kuin he saavat kertoa mielipiteensä. Se ei ole totta. Mielipiteet kuuluvat arkeen myös yksinkertaisilla sanoilla. Kun puhut rauhallisesti ja otat aikaa, sinut ymmärretään. Kieli ei ole kilpailu, vaan väline yhteyteen. Tyypillisiä mielipidelauseita ovat esimerkiksi pidän kahvista, en pidä teestä, kuuntelen mielelläni musiikkia tai työskentelen mieluummin aamulla. Voit käyttää näitä lauseita missä tahansa. Ne sopivat keskusteluihin ystävien, kollegoiden tai uusien ihmisten kanssa. Ne auttavat sinua olemaan osa keskustelua. Voit kuvailla mielipidettäsi myös tarkemmin ilman monimutkaisia lauseita. Voit sanoa, pidän aamusta, koska silloin on rauhallista. Voit myös sanoa, pidän urheilusta, koska se saa minut voimaan hyvin. Jo pieni syy tekee lausestasi henkilökohtaisemman ja elävämmän. Kerron nyt tarkemmin omista mieltymyksistäni. Pidän aamusta paljon, koska päivä on vielä avoin ja kaikki alkaa rauhassa. Juon kahvia, kuuntelen musiikkia
ja suunnittelen päiväni. Työskentelen mieluummin aamupäivällä, koska pääni on silloin kirkas. Iltapäivällä työskentelen hitaammin, mutta keskittyneesti. Illalla pidän kävelyistä, rauhallisista keskusteluista ja ajasta ilman aikatauluja. En pidä suurista juhlista, koska väsyn niissä nopeasti ja kaipaan rauhaa. Minulla on hieman eri mieltymykset. Pidän aamusta, kun minulla on tarpeeksi aikaa, enkä joudu kiirehtimään. Nousen mielelläni aikaisin, jotta voin aloittaa kaiken rauhassa. Juon mieluummin teetä kuin kahvia ja syön aamiaisen rauhassa. Vapaa-ajalla luen mielelläni, teen joogaa tai kävelen. Pidän siitä, kun arkeni on selkeä ja hallittava. Erittäin äänekkäitä paikkoja en pidä, koska ne stressaavat ja väsyttävät minut nopeasti. Huomaat, että emme selitä mielipidettämme monimutkaisesti. Käytämme usein sanoja kuten mielelläni, mieluummin tai en niin mielelläni. Nämä sanat ovat tärkeitä, koska ne auttavat näyttämään tunteesi ja mieltymyksesi selkeästi. Et tarvitse siihen pitkiä lauseita. Voit myös muotoilla mielipiteesi varovasti. Voit sanoa, minulle on tärkeää, että arkeni on rauhallinen. Voit sanoa, uskon, että yksinkertaiset asiat tuovat onnea. Tällaiset lauseet kuulostavat ystävällisiltä ja avoimilta ja sopivat hyvin keskusteluihin. Nyt on sinun hetkesi. Ota rauhassa aikaa ja puhu ääneen. Sano nyt 3 lausetta asioista, joista pidät. Voit puhua ruuasta, juomista, musiikista, vuorokauden ajoista tai vapaa-ajasta. Sen jälkeen sano 3 lausetta asioista, joista et pidä. Puhu rauhallisesti ja hitaasti ja käytä yksinkertaisia lauseita. Ei ole tärkeää, onko kaikki oikein. Tärkeää on, että puhut ja teet mielipiteesi kuuluvaksi. Voit toistaa tämän tehtävän milloin vain ja mainita uusia asioita, kun kuuntelet kappaleen uudelleen. Seuraavassa kappaleessa puhumme tulevaisuuden suunnitelmista ja toiveista. Pysy mukana ja jatka omassa tahdissasi. Suunnitelmat ja toiveet. Tässä kappaleessa puhumme suunnitelmista ja toiveista. Aihe auttaa sinua puhumaan tulevaisuudesta. Et tarvitse vaikeaa suomea. Jo yksinkertaisilla lauseilla voit sanoa, mitä haluat, mitä toivot ja mikä on sinulle tärkeää. Monet oppijat luulevat, että tulevaisuudesta puhumiseen tarvitsee uuden aikamuodon. Se ei ole välttämätöntä. Voit sanoa paljon ihan yksinkertaisilla rakenteilla. Voit sanoa haluan, haluaisin, suunnittelen tai toivon, ja se riittää moniin tilanteisiin. Tyypillisiä lauseita ovat esimerkiksi haluan puhua suomea paremmin, haluan matkustaa enemmän tai suunnittelen kurssia. Voit myös sanoa, ensi vuonna haluan työskennellä Suomessa. Tällaiset lauseet ovat selkeitä ja ymmärrettäviä. Voit myös selittää suunnitelmasi rauhassa. Voit sanoa, haluan oppia suomea, koska haluan asua täällä. Voit myös sanoa, suunnittelen lukevani enemmän, koska tarvitsen rauhaa. Pienet syyt tekevät toiveistasi henkilökohtaisempia. Kerro nyt omista suunnitelmistani. Lähiaikoina haluan parantaa suomeni vieläkin paremmaksi, vaikka se on jo hyvää. Haluan puhua varmemmin ja oppia uusia sanoja. Suunnittelen lukevani enemmän ja kirjoittavani säännöllisesti. Lisäksi haluan viettää enemmän aikaa ulkona ja elää arkeni tietoisemmin. Minun suunnitelmani ovat vähän toisenlaiset. Haluan järjestää työni paremmin, jotta minulla olisi vähemmän stressiä. Suunnittelen tekeväni taas enemmän liikuntaa ja pitäväni useammin taukoja. Toivon, että minulla on tulevaisuudessa enemmän aikaa ystäville ja löydän uusia paikkoja. Huomaat, että käytämme usein sanoja kuten haluan, aion, suunnittelen ja toivon.
Nämä sanat auttavat sinua kertomaan tulevaisuuden ideasi ilman vaikeaa kielioppia. Voit puhua myös pienistä toiveista. Voit sanoa, haluan mennä tänään aikaisin nukkumaan tai toivon hyvää säätä. Tällaisetkin lauseet kuuluvat tulevaisuuteen. Mika, minua kiinnostaa vielä yksi asia. Mitä haluat tehdä uudessa vuodessa? Mitkä ovat tavoitteesi tälle vuodelle? Uusi vuosi on minulle aina hyvä hetki katsoa tietoisesti eteenpäin. Tänä vuonna haluan ennen kaikkea elää jäsennellymmin ja varata enemmän aikaa todella tärkeille asioille. Yksi iso tavoite on syventää suomen taitooni. Puhun kyllä sujuvasti, mutta haluan puhua tarkemmin, käyttää parempia sanoja ja tuntea oloni varmaksi myös vaikeissa keskusteluissa. Siksi haluan lukea säännöllisesti, erityisesti kirjoja ja pidempiä tekstejä, ja kirjata uudet sanat ylös ja käyttää niitä. Toinen tavoite koskee työtäni. Haluan suunnitella tehtäväni paremmin, enkä jättää kaikkea viime hetkeen. Selkeä päiväjärjestys auttaa minua rauhalliseen työhön ja tyytyväiseen iltaan, joten varaan aamulla hetken miettimiseen. Tänä vuonna myös terveys on isommassa roolissa. Haluan liikkua enemmän, en pakosta vaan, koska se tuntuu hyvältä. Suunnittelen käveleväni säännöllisesti, pyöräileväni useammin ja pitäväni pieniä taukoja arjessa. Haluan kuunnella kehoani paremmin ja huomata ajoissa, kun tarvitsen lepoa. Lisäksi haluan varata enemmän aikaa ihmisille. Olen huomannut, että keskustelut ystävien kanssa antavat minulle paljon energiaa. Siksi on minulle tärkeää sopia tapaamiset tietoisesti, enkä aina sanoa, että minulla ei ole aikaa. Haluan olla läsnä ja kuunnella paremmin. Toinen tavoite on elää tietoisemmin ja tehdä vähemmän yhtä aikaa. Haluan tehdä asiat hitaammin, esimerkiksi syödä ilman puhelinta, kävellä ilman musiikkia ja sulkea laitteet aiemmin illalla. Toivon, että näin rentoudun ja nautin arjesta enemmän. Lopuksi minulla on vielä pieni toive. Haluan sallia itselleni virheitä, enkä olla liian ankara itselleni. Haluan kokeilla uutta, vaikka kaikki ei olisi täydellistä. Tämä vuosi merkitsee minulle etenemistä askel askeleelta ja ajan antamista itselleni. Se kuulostaa selkeältä ja rehelliseltä. Tavoitteesi eivät ole äärimmäisiä, mutta ne ovat hyvin tietoisia ja juuri siksi ne ovat vahvoja. Niin minäkin toivon. Pienet, realistiset tavoitteet antavat minulle enemmän motivaatiota kuin suuret suunnitelmat ilman rauhaa. Nyt on sinun vuorosi. Ajattele uutta vuotta ja omia suunnitelmiasi. Mieti, mitä haluat tehdä seuraavien kuukausien aikana ja mikä on sinulle tärkeää. Voit aloittaa aivan yksinkertaisilla lauseilla. Voit sanoa, haluan puhua suomea paremmin. Voit sanoa, haluan enemmän aikaa itselleni. Voit myös sanoa, suunnittelen oppivani jotain uutta. Puhu nyt useita minuutteja yhtäjaksoisesti tämän vuoden tavoitteistasi. Voit puhua työstä, opiskelusta, terveydestä tai vapaa-ajasta. Jos haluat, kerro myös syy. Voit sanoa, haluan tehdä tämän, koska se tuntuu hyvältä tai koska se on minulle tärkeää. Ei ole tärkeää, kuulostaako kaikki täydelliseltä. Tärkeää on, että sanot ajatuksesi suomeksi ääneen. Pysy rauhallisena, puhu hitaasti ja kuuntele itseäsi. Voit toistaa tämän tehtävän myöhemmin ja mainita joka kerta eri tavoitteita. Pidä nyt pieni tauko ja käytä hetki puhuaksesi uudesta vuodestasi. Kokemukset ja muistot. Tässä kappaleessa puhumme kokemuksista ja muistoista. Aihe on tärkeä, koska puhut usein asioista, jotka ovat jo tapahtuneet.
Kerrot, mitä olet kokenut, mistä pidit ja mitä opit. Tarvitset siihen vain yksinkertaista suomea. Monia oppijoita pelottaa menneisyys, koska he luulevat tarvitsevansa uuden kieliopin. Aluksi riittää, että käytät yksinkertaisia lauseita. Voit sanoa olin, tein, olen oppinut. Näitä muotoja kuulet usein ja voit käyttää niitä vähitellen. Tyypillisiä lauseita ovat esimerkiksi olin viime vuonna Suomessa, opin paljon tai tapasin uusia ihmisiä. Nämä lauseet ovat selkeitä ja riittävät moniin keskusteluihin. Voit myös lisätä tunteita. Voit sanoa, se oli mukavaa, se oli vaikeaa tai se oli kiinnostavaa. Tunteet tekevät muistostasi elävän, vaikka lauseet ovat yksinkertaisia. Kerron nyt kokemuksesta, joka on minulle tärkeä. Kun tulin Suomeen, kaikki oli minulle uutta. Kieli oli vaikea ja pelkäsin usein tehdä virheitä. Silti puhuin joka päivä. Puhuin kaupassa, kysyin töissä kysymyksiä ja juttelin naapureiden kanssa. Alussa se oli raskasta, mutta muutaman kuukauden jälkeen huomasin olevani rohkeampi. Tuo aika näytti minulle, että harjoitus on tärkeämpää kuin täydellisyys. Yksi tärkeä muisto minulle on ensimmäinen aikani täällä. Muistan hyvin, kuinka epävarma olin. Kuulin paljon uusia sanoja, enkä ymmärtänyt kaikkea. Silti kuuntelin ja jatkoin. Opin, että kärsivällisyys on hyvin tärkeää. Ajan myötä monet asiat helpottuivat, ja olen tänään kiitollinen tuosta kokemuksesta. Huomaat, että käytämme usein yksinkertaisia sanoja. Emme sano kaikkea tarkasti ja täydellisesti. Kerroimme rauhallisesti ja rehellisesti. Voit puhua juuri samalla tavalla, kerrot mitä tapahtui ja miltä sinusta tuntui. Et tarvitse enempää. Nyt on sinun hetkesi. Ajattele kokemusta, joka on sinulle tärkeä. Se voi olla matka, uusi maa, uusi työ tai erityinen hetki. Kerro nyt tuosta kokemuksesta. Puhu useita minuutteja yhtäjaksoisesti. Voit kertoa, missä olit, mitä teit ja miltä sinusta tuntui. Jos sana puuttuu, jatka silti. Voit myös pitää taukoja ja aloittaa uudestaan. Ei ole tärkeää, onko kaikki kieliopillisesti oikein. Tärkeää on, että jaat muistosi. Voit kuunnella tämän kappaleen useammin ja kertoa joka kerta eri kokemuksen. Seuraavassa kappaleessa puhumme arjen ongelmista, haasteista ja ratkaisuista. Jatka kuuntelemista ja etene omaan tahtiin. Ongelmien selvittäminen ja puhelut. Tässä kappaleessa puhumme tilanteista, joissa on ongelma ja täytyy soittaa jonnekin asian selvittämiseksi. Monia ihmisiä pelottaa tämä, erityisesti vieraalla kielellä. Puhelut ovat usein stressaavia, koska et näe toista ja pitää reagoida nopeasti. Tämä on hyvin tyypillinen ongelma. Puhelimessa et näe eleitä, et voi katsoa suuta ja kaikki kuulostaa nopeammalta. Siksi monet tuntevat itsensä epävarmoiksi ja se on täysin normaalia eikä henkilökohtainen epäonnistuminen. Muistan hyvin ensimmäiset puheluni Suomessa. Minulla oli usein selkeä ongelma, mutta en tiennyt miten aloittaa. Jo ensimmäinen lause oli vaikea. Olin hermostunut ja pelkäsin etten tule ymmärretyksi tai sanon jotain väärää. Tyypillinen esimerkki on soitto lääkärille tai virastoon. Haluat ajan, tiedon tai ratkaisun. Pitkiä lauseita ei tarvita. Usein riittää, että sanot rauhallisesti. Minulla on kysymys tai minulla on ongelma ja tarvitsen apua. Monet ajattelevat, että heidän täytyy selittää kaikki heti täydellisesti. Se ei pidä paikkaansa. Puhelimessa saa puhua hitaasti. Saa sanoa, et ei ymmärtänyt jotakin.
Saa myös pyytää puhumaan hitaammin tai toistamaan. Olen oppinut aloittamaan aina hyvin yksinkertaisella lauseella. Esimerkiksi, soitan, koska minulla on ongelma tai minulla on kysymys laskustani. Tällaiset lauseet antavat sinulle aikaa ja selkeän rakenteen. Kerran minulla oli ongelma laskun kanssa. Soitin ja sanoin, en ymmärrä tätä laskua. Voitteko auttaa minua, kiitos. Puhelimessa ollut henkilö oli ystävällinen ja selitti kaiken. Tämä kokemus näytti minulle, että useimmat ihmiset haluavat auttaa. Minulla oli samanlainen kokemus. Minun piti kerran soittaa nettiyhtiöön, koska mikään ei toiminut. Alussa olin hyvin jännittynyt. Sitten sanoin vain, minulla on ongelma internetini kanssa ja tarvitsen apua. Loppukeskustelu eteni askel askeleelta. Tärkeää on myös, että otat aikaa. Voit pitää taukoja. Voit sanoa, hetkinen kiitos, tai minun täytyy miettiä hetki. Se on aivan normaalia ja hyväksytään. Voit myös sanoa, en puhu suomea täydellisesti, anteeksi, opettelen vielä. Tällaiset lauseet poistavat usein painetta ja tekevät keskustelusta rennomman. Ongelmien ratkaiseminen ei tarkoita täydellistä puhetta. Se tarkoittaa, että pysyt rauhallisena ja sanot selkeästi, mitä tarvitset. Nyt on sinun hetkesi. Kuvittele, että sinun täytyy soittaa jonnekin, esimerkiksi lääkärille, pankkiin tai yritykseen. Puhu ääneen ja selitä ongelmasi. Aloita yksinkertaisella lauseella ja pysy rauhallisena. Voit kertoa, miksi soitat, mikä on ongelma ja mitä haluat. Jos haluat, toista tilanne ja kuvittele oikea keskustelu. Voit kuunnella tämän kappaleen useasti ja harjoitella joka kerta eri puhelinongelmaa. Seuraavassa kappaleessa puhumme arjen keskusteluista esimerkiksi kaupassa, kahvilassa tai kadulla. Ongelmien selvittäminen ja soittaminen. Tässä kappaleessa puhumme arjen ongelmista ja tilanteista, joissa täytyy soittaa jonnekin asian selvittämiseksi. Puhelu voi olla lääkärille, pankkiin, nettiyhtiöön tai virastoon. Monille juuri tämä on erityisen vaikeaa, varsinkin vieraalla kielellä. Puhelimessa olo on usein stressaavaa, koska kaikki menee nopeasti eikä toista näe. Eleitä ei näe eikä huulilta voi lukea. Siksi puhelu tuntuu usein vaikeammalta kuin kasvokkainen keskustelu. Se on aivan normaalia. Muistan erittäin hyvin ensimmäiset puheluni Suomessa. Tiesin tarkalleen, mikä ongelma minulla oli, mutta en tiennyt, miten aloittaa. Jo ensimmäinen lause pelotti minua. Pelkäsin, etten tule ymmärretyksi tai sanon jotain väärää. Tyypillinen ongelma oli lasku. Sain laskun, enkä ymmärtänyt mitään. Epäröin pitkään ennen kuin soitin. Lopulta sanoin vain, minulla on kysymys laskustani, en ymmärrä sitä. Tämä yksinkertainen lause riitti aloittamaan keskustelun. Monet oppijat luulevat, että heidän täytyy selittää kaiken heti täydellisesti. Se ei ole tarpeen. Puhelimessa saa puhua hitaasti. Saat sanoa, ettet ymmärtänyt. Saat myös pyytää, että toinen puhuu hitaammin tai toistaa. Hyödyllisiä lauseita ovat esimerkiksi: minulla on ongelma, tarvitsen apua, voitteko selittää tämän? Nämä lauseet ovat yksinkertaisia, mutta erittäin tehokkaita. Ne antavat sinulle aikaa ja rakentavat keskustelun. Minulla oli kerran ongelma internetin kanssa. Se ei toiminut moneen päivään. Olin hermostunut ennen soittoa, sitten sanoin rauhallisesti, minulla on ongelma internetin kanssa, se ei toimi. Sen jälkeen selitin askeleittain, mitä tapahtuu. Puhelu oli lopulta paljon helpompi kuin luulin. Tärkeää on myös se, että tauot ovat sallittuja. Voit sanoa, hetkinen kiitos,
tai minun täytyy miettiä. Se on täysin normaalia ja hyväksyttyä. Voit myös sanoa avoimesti, että suomi ei ole äidinkielesi. Voit sanoa anteeksi, opettelen vielä suomea. Tämä poistaa usein painetta ja tekee toisesta henkilöstä kärsivällisemmän. Ongelman ratkaiseminen ei tarkoita täydellistä puhetta. Se tarkoittaa rauhallisuutta, yksinkertaisia lauseita ja selkeää pyyntöä. Nyt on sinun hetkesi. Kuvittele, että sinun täytyy soittaa esimerkiksi lääkärille, pankkiin tai yritykseen. Aloita yhdellä yksinkertaisella lauseella ja kerro ongelmasi ääneen. Voit sanoa, miksi soitat ja mitä haluat selvittää. Puhu hitaasti ja ilman stressiä. Kuvittele oikea keskustelu. Voit tehdä tämän harjoituksen monta kertaa ja valita joka kerta eri ongelman. Nolot tilanteet ja pienet väärinkäsitykset. Tässä kappaleessa puhumme noloista tilanteista ja pienistä väärinkäsityksistä arjessa. Tällaiset hetket tuntee jokainen, kielestä riippumatta. Vieraalla kielellä ne sattuvat usein, ja siksi ne ovat hyvä puheenaihe. Ne ovat inhimillisiä, jäävät mieleen, ja niistä voi oppia paljon. Monet oppijat häpeävät noloja, tilanteita eivätkä puhu niistä mielellään. Juuri nämä hetket ovat usein hauskoja, rehellisiä ja yhdistäviä. Kun niistä puhuu, huomaa nopeasti, ettei ole yksin ja että muillakin on samanlaisia kokemuksia. Muistan hyvin nolon tilanteen ravintolassa. Halusin tilata jotain ihan yksinkertaista. Olin harjoitellut lauseeni etukäteen. Kun tarjoilija tuli, tulin yhtäkkiä hermostuneeksi. Sanoin vahingossa aivan toisen, annoksen kuin halusin. Tarjoilija nyökkäsi ja lähti. Vasta myöhemmin huomasin tilanneeni ruuan, josta en edes pidä. Söin sen silti, koska tilanne tuntui minusta kiusalliselta. Toinen tilanne tapahtui, kun halusin maksaa. Halusin sanoa, että maksamme erikseen. Käytin kuitenkin vääriä sanoja, ja se kuulosti aivan muulta. Tarjoilija oli hämmentynyt, minä hermostunut, ja pöydässä naurettiin. Se oli silloin tosi noloa, mutta nyt voin jo nauraa sille. Tiedän hyvin tällaiset hetket. Minulle kävi kerran ravintolassa jotain samankaltaista. Halusin olla kohtelias ja kehua ruokaa. Halusin sanoa, että ruoka oli tosi herkullista. Yhdistin sanat väärin ja lause kuulosti oudolta. Tarjoilija katsoi minua yllättyneenä ja tajusin heti, että jokin on pielessä. Poskeni punehtuivat enkä tiennyt, miten pelastaa tilanne. Toinen nolotilanne oli, kun halusin tilata kahvin kahvilassa. Olin väsynyt enkä ajatellut kunnolla. Käytin aivan väärää ilmaisua. Myyjä ei ymmärtänyt ja joutui kysymään uudestaan. Takana oli ihmisiä ja tunsin paineen. Lopuksi nauroimme, eikä se ollut lainkaan paha, mutta siinä hetkessä se tuntui todella kiusalliselta. Tällaiset tilanteet näyttävät, ettei kielen tarvitse olla aina täydellistä. Väärinkäsityksiä tapahtuu, ja ne ovat usein paljon pienempiä kuin miltä tuntuu. Useimmat ihmiset reagoivat ystävällisesti, kärsivällisesti tai huumorilla. Tärkeää on, ettei lopeta puhumista nolon hetken jälkeen. Juuri päinvastainen auttaa. Kun jatkaa puhumista, oppii nopeammin ja tulee varmemmaksi. Nolot hetket eivät ole heikkoutta, vaan merkki siitä, että olet aktiivinen. Olen oppinut nauramaan itselleni. Kun jokin menee pieleen, sanon joskus vain, anteeksi, suomeni meni sekaisin. Se rentouttaa tilanteen heti. Huumori auttaa paljon. Kun pysyy rauhallisena ja jatkaa puhumista, huomaa, että useimmat ymmärtävät, kukaan ei odota täydellisyyttä. Haluamme nyt kutsua sinut miettimään omia kokemuksiasi.
Ehkä sinulla oli nolo hetki ravintolassa, kaupassa, töissä tai keskustelussa muiden kanssa. Jos haluat, kirjoita nolosi tilanne kommentteihin. Voit lyhyesti kertoa, mitä tapahtui ja miltä sinusta tuntui. Tarinaasi voi rohkaista muita ja näyttää, että tällaiset hetket ovat täysin normaaleja. Odotamme innolla, että saamme lukea kokemuksesi ja nauraa niille yhdessä. Keskustelut arjessa ja small talk. Tässä kappaleessa puhumme arjen keskusteluista ja small talkista. Ne ovat lyhyitä, usein spontaaneja keskusteluja. Niitä voi syntyä kaupassa, kahvilassa, ravintolassa, rappukäytävässä, bussipysäkillä tai työpaikalla. Nämä keskustelut näyttävät joskus mitättömiltä, mutta ne ovat tärkeitä. Ne luovat läheisyyttä ja tekevät arjesta helpompaa. Monet ihmiset luulevat, että small talk on pinnallista tai turhaa. Mutta olen huomannut, että se on erityisen tärkeää, kun on uusi maassa. Pienten keskustelujen kautta tuntee itsensä vähemmän vieraaksi. Ihminen tulee nähdyksi, kuulluksi ja osaksi ympäristöä. Se tuo turvallisuuden tunnetta. Monille oppijoille small talk on vaikeata, koska sitä ei suunnitella. Et tiedä etukäteen, mitä sanotaan. Juuri siksi se on hyvä harjoitus. Small talk ei tarvitse täydellisiä lauseita. Se elää yksinkertaisista havainnoista ja lyhyistä vastauksista. Alussa riittävät hyvin yksinkertaiset toteamukset. Voit puhua säästä, tilanteesta tai jostakin, jonka koette yhdessä. Voit sanoa, täällä on tänään tosi täyttä. Voit sanoa, tänään on kylmä tai ruoka tuoksuu hyvältä. Tällaiset lauseet avaavat keskustelun ilman painetta. Muistan hyvin ensimmäiset small talk-yritykseni. Olin usein epävarma ja mietin pitkään, sanonko jotain. Usein en sanonut mitään. Myöhemmin huomasin, että monet keskustelut syntyvät itsestään, kun sanoo pienen lauseen. Joskus tulee keskustelu, joskus vain hymy, ja molemmat ovat ok. Tyypillinen small talk-tilanne on ravintola. Muistan illan, jolloin söin yksin. Tarjoilija kysyi, onko kaikki kunnossa. Sanoin, kyllä, ruoka on tosi hyvää. Siitä syntyi lyhyt keskustelu ravintolasta ja sen historiasta. Se ei ollut syvä keskustelu, mutta se oli ystävällinen ja mukava. Minulle tapahtui jotain samankaltaista. Olin kahvilassa ja tilasin kahvin. Myyjä sanoi jotain säästä. Vastasin, että pidän sateesta, koska silloin on rauhallista. Siitä tuli lyhyt keskustelu. Hetki näytti, että small talk syntyy usein luonnollisesti. Totta kai noloja hetkiäkin on. Joskus ymmärtää väärin tai vastaa sopimattomasti. Niin kävi minullekin. Kerran vastasin ravintolassa kysymykseen väärin, koska en ymmärtänyt. Hetkessä se tuntui kiusalliselta. Sitten huomasin, ettei tilanne ollut paha. Me nauroimme ja jatkoimme. Tällaiset hetket kuuluvat asiaan. Small talk ei ole täydellistä, se on inhimillistä. Mitä useammin koet tilanteen, sitä rauhallisempi olet. Ajan kanssa mietit vähemmän ja puhut luonnollisemmin. Small talk auttaa myös rakentamaan suhteita. Lyhyt keskustelu naapurin kanssa voi johtaa tervehdykseen. Keskustelu kaupassa voi johtaa siihen, että tunnistatte toisianne. Se tuo kotiin kuuluvan tunteen. Tärkeää on, ettet luo itsellesi painetta. Sinun ei tarvitse aina sanoa jotain, mutta jos haluat sanoa, yksi yksinkertainen lause riittää. Suomesi saa olla hidasta. Suomesi saa sisältää virheitä. Jos et ymmärrä jotain, voit kysyä. Voit myös olla rehellinen. Voit sanoa, anteeksi, en ymmärtänyt. Se on normaalia ja näyttää kiinnostusta. Nyt on sinun hetkesi.
Ajattele arkitilannetta, jonka koet usein. Se voi olla kauppa, kahvila, työpaikka tai kotitalosi. Kuvittele olevasi siellä ja käyt lyhyen keskustelun. Mieti, mitä voisit sanoa. Puhu ääneen muutama lause ja näe tilanne mielessäsi. Voi tehdä tämän harjoituksen yhä uudelleen ja kokeilla erilaisia tilanteita. Näin small talk helpottuu askel askeleelta. Seuraavassa kappaleessa puhumme, miten keskustelu aloitetaan, jatketaan ja päätetään ystävällisesti. Pysy mukana ja jatka omassa tahdissasi. Ennen kuin lopetamme tämän podcastin, haluamme kiittää sinua. Jos olet kuunnellut tänne asti, olet viettänyt paljon aikaa Suomen kanssa ja ennen kaikkea kuunnellut paljon. Se on jo tärkeä askel. Tässä jaksossa et vain kuunnellut, vaan toivottavasti myös puhuit, pohdit ja kokeilit uusia lauseita. Näin edistys syntyy. Ei täydellisyydestä, vaan toistosta ja rohkeudesta. Jos tämä podcast auttoi sinua, ilahdumme tuestasi. Voit tykätä jaksosta, arvioida sen tai jakaa sen muille, jotka haluavat oppia suomea. Kirjoita meille kommentti ja kerro, mistä pidit tai mitä aihetta toivoisit seuraavaan jaksoon. Ehkä opit tänään uuden lauseen. Jaa se kanssamme. Voit myös kertoa, missä tilanteessa suomi on sinulle vaikeinta. Ehkä se on puhelu, työhaastattelu tai tapaaminen uusien ihmisten kanssa. Palautteesi auttaa meitä parantamaan tätä podcastia ja valitsemaan sisältöä, joka todella auttaa sinua. Jos haluat, kuuntele yksittäisiä kappaleita uudelleen ja tee tehtävät uudestaan. Jokainen toisto vahvistaa varmuuttasi. Kiitos, että käytit aikaasi ja olit mukana loppuun asti. Odotamme, että liityt seuraavalla kerralla taas mukaan. Nähdään pian ja jatka harjoittelua.